Okei. Okay. Joo. Mun pitää napata Tuomas kiinni. Tuomas lähti etukäteen menemään ja tästä mä luin ennen kuin mä tänne lähdin, että täällä on joku tämmönen alus kullanhuuhdonta ajoilta. Tai siis niin, ehkä siinä on jotain kullanhuuhdonta laitteja ja sit se on kuitenkin tommonen jokilaiva. Tosta mä tiesin, että täällä on joku tämmönen, mut en enää muista sen tarina. Tuolla varmaan kuuluu Ritakoski, missä Tuomas saattais sit olla. Siellä on Tuomas. Nyt kaveri löytyy. En tiedä, oliko nyt Ritakoski, mutta oli ainakin helmetin matala. Pitkä ja leveä, eli todella matala. Uskalla tuohon mennä sivuttain nyt täällä kuormalla, koska voi käydä hullusti. Se piti. Oikeesti. Yllättävän hyvä auto. On se komeeta, kun voi tehdä näin. Siitä sitten. Suoraan rähtin kyljestä vaan. Tai kun oot perhokalas, niin siitä niin juot vaan menemään. Ai ei. Mä liikun. That's a problem. Noni. Nyt otetaan toiset koskijallut. Tuomas, täältä tulee. Tuo. Täytyy napata kiinni. Viesti. Oi, osu mellaa. Mä vähän nappaan sen. Uusi tulee. Oho! Okei! Okay. Oh. Joo! Tää oli kova! Content King! Mä en ihan tota odottanut. Tuomas käski just eka oikein kunnon aikaa virta kive. Se meni hyvin. Koiti etti snäkkiä vielä, mutta mä olen syönyt kaiken. Kaikki on toi noin. Räfti sisällä, sä näkit mitään jäljiä. Joo. Se on yksi yö jäljellä ja huomenna meloskellaan autolle. Oli kyllä mahtava reissu. Kiitän Tuomasta myös, että jaksoi mua. Tää on ihan mahtavaa, että ajali toista kertaa räftiä ja meitsin messis. Lähti tekemään tällaista reissua. Nyt kävikin niin, että mentiin Louhioja ohi. Mentiin vähän eteenpäin huomista varten, että päästään ajoista pois, niin rantauduttiin tämmöiselle pienelle saarekkeelle. Tuolla menee vesi takana. Meillä on jo teltta pystys ja iltapalat tulilla. Ja tosiaan tämmöiselle särkälle jäätiin yöksi.
vähän nätti. Miten se voi vetää näin matalalla tollasen? Oo komeet. Noniin, se olisi sit Tolosen koski. Me saatiin vähän semmoista vinkkiä, että tää voi olla paha. Paha koski, niin tää on viimeinen ja ei mitään. Se on tommonen kurvi, oikein kunnon kurvi, niin ei oikein näe eteen, mutta tehdään peliliikkeen ja hoidetaan homma kotiin kuivana. Suht kuivana. Kivi ainakin näyttäis olevan. Taas kaveri kiinni. Ja by the way, jolle video on sanonut, niin hyvää huomenta, ollaan lähdetty saarelta liikkeelle. Ollaan kohti jo perillä siis, viimeinen koski. Hyvältä näyttää, paitsi mennään linjaa taas. Mä menen perässä. Keskeltä päävirta. Mä en saa kiveä. Vähän kuohuu. Näin. Tarpeeksi ajoin. Me ei mennyt siihen pahimpaan sen takia. Tossa on kivi. Mun virta veis oikein. Mä päätin mennä vasemmalle. Hyvää settiä. Mitäs tästä nyt mennäis? On todella kivistä. Mä oon huonossa linjassa. Pitäis olla tuolla. Mukavaa. Oli hyvä koski. Sitten tuli se reissu päätökseen. Ollaan ihan just maalissa. On kyllä ollut komeeta. Ai että. Niin kuin näkyy, kelpaa. On lämmin ja kaunis keli ollut koko reissun. Minä kiitän. Se oli semmonen pari viikon rupeama kaiken näköistä seikkailuja ja päättyi tähän erämaa juttuun. Tää oli aivan hiton nätti.
Ei voi muuta sanoa. Se on Viipon Pekki itteä ja kuitti. Katsotaan mitä seuraavaksi tulee. Nyt on taas ensi kesäksi plääneen, mutta muuten pläänit aika auki. Joten ei mitään. Se on. Ciao. Kävin vielä paluumatka kattoo yhden suon, jos olisi löytynyt lakkaa, niin olisin kerännyt hiukan itselleni messiin, mutta ei näkynyt yhtään. Sitten Pekki.